Tervetuloa Mindlabs Tutoringin pikakurssille aiheesta ChatGPT. Mä oon Elo ja tuun toimimaan sun opettajana tämän kurssin ajan. Tää pikakurssi on tiivis ja tehokas, ettei hukata sun kallista aikaa, mutta annetaan sellaiset valmiudet, että pääsee ottaa ChatGPT:stä heti kaiken irti. Kurssin jälkeen tiedät, mikä ChatGPT on ja mihin ja miten sitä käytetään. Lyhyesti ChatGPT on OpenAI:n, mikä on iso jenkki teknologiayritys, niiden kehittämä tekoälyyn perustuva sovellus, missä eri kielimallit vastaa omiin kehotteisiin eli prompteihin. Siltä voi kysyä asioita, käskeä tekemään asioita, tuottamaan tekstiä ja paljon muuta. ChatGPT:hen pääsee käsiksi lataamalla sen omasta sovelluskaupasta tai kirjoittamalla ihan selaimeen ChatGPT. Mitä tahansa kautta tätä käyttääkin, niin about tällainen näkymä aukeaa tähän. Mihin ChatGPT:tä sitten käytetään? Aika lailla taivas on rajana siinä, mitä vaan itse keksii sille antaa tehtäväksi. Tiedonhakua, sisällön tuottamista, ideointia, oppimista, kaikki on mahdollista, kun vaan osaa promptata oikein, eli sanoa sille oikeat asiat. Käyttöliittymästä meillä on tässä auki ketju, eli threadi, eli yksi keskustelu ChatGPT:n kanssa. Tässä iso tekstikenttä, tähän kirjoitetaan teksti, eli prompti, kerrotaan ChatGPT:lle, mitä me halutaan sen tekevän. Vasemmalla täältä löytyy erilaisia GPT:itä, eli eri tekoälymalleja, jotka on koulutettu vähän eri asioihin. Alhaalta löytyy vanhat threadit, vanhat keskustelut, joihin voi palata sillä, että klikkaa niitä ja palaa siihen vanhaan keskusteluun. Jos keskustelee eri asioista, niin kannattaa tehdä ne eri threadeissä, että ChatGPT ei mene sekaisin siitä, mistä puhutaan missäkin vaiheessa. Muita ominaisuuksia, mitä löytyy, nämä on tosi vaan maksullisessa versiossa ChatGPT:tä. Tosta pystyy liittämään tiedoston plussasta, kun painaa, lataa koneelta tai drivesta tänne tiedoston, ja sen tiedoston pohjalta pystyy vaikka promptaamaan ChatGPT:n, analysoimaan tiedoston dataa tai kirjoittamaan vaikka tiivistelmän tiedostosta. Tosta, kun painaa, niin pystyy etsimään Googlesta tietoa, eli etsimään internetistä ChatGPT:n avulla, ja 3 pisteestä tosta painaa, eli picture, voidaan generoida kuva kirjoittamalla tähän prompti, ja tässä tapauksessa DALL-E, diffuusiomalli, generoi kuvan sen promptin pohjalta. Yleensä ne kuvat ei ole ehkä ihan maailman parhaimpia, mutta joihinkin tarkoituksiin oikein toimivia. Ja alempi Canvas avaa sellaisen vähän erilaisen tekstieditorin, missä voi tuottaa tekstejä, ja varsinkin sellaisia, mitä haluaa ehkä vähän niin kuin hioa täydellisiksi, joku artikkeli tai vastaava, niin se on siinä Canvasissa aika kiva tehdä. Eli siitä aukeaa siis tällainen näkymä, vähän erilainen, jonka pystyy avaamaan, ja kun se teksti on luotu tähän, niin sitä pystyy muokkaamaan ihan tässä näkymässä, mikä on aika kätevä, jos halutaan vaikka tuottaa jotain sisältöä justiinsa. Se siinä latailee. ChatGPT voi olla vähän hidas, varsinkin jos käyttää ilmaista versioa. Sillä on niin paljon käyttäjiä, niin paljon liikennettä. Yleensä vastaukset tulee kuitenkin tähän threadiin, eli se pidentää tätä keskustelua, tätä ketjua tässä jatkuvasti. Ja jos puhuu pitkään, useamman promptin antaa ja hioo vaikka vastauksia, kysyy uusia kysymyksiä, niin tämä voi tulla tosi pitkäksi tämä yksi threadi. Niin senkin takia kannattaa luoda uusia threadejä sitten, kun tämä on niin pitkä, ettei pysty edes scrollaamaan toiseen suuntaan. Tältä tämä Canvas tosiaan siis näyttää, ja tänne pystyy kirjoittamaan omia asioita, pystyy poistamaan osia, ja pystyy vaikka maalaamaan tuosta kohan, ne käskemään
ChatGPT:tä tekemään tiettyjä asioita sille, tai vaikka selittämään, että miksi olet kirjoittanut tämän osan tällä tavalla. Mihin tätä ChatGPT:tä sitten oikeasti kannattaa käyttää? Tässä mä oon listannut muutaman ehkä yleisimmän käyttökohteen, mihin itse ja mihin tiedän, että ihmiset käyttää ChatGPT:tä eniten. Opiskelijoille muistiinpanot, tiivistelmät, mahtavia oppituntimateriaaleista tehdä, ja ChatGPT voi vaikka sparrata ennen tenttiä, ennen koetta, kysyä kysymyksiä omasta aiheesta, tai jos on joku koulutehtävä, mitä ei ehkä itse halua tehdä, tai huomaa, että ChatGPT:llä tällaisten tekeminen on huomattavasti tehokkaampaa, niin et kuulu tätä multa, mutta ChatGPT voi laittaa vähän niin kuin töihin. Kaikille, ketkä tuottaa töissä tai koulussa sisältöä, niin ChatGPT on erinomainen siihen, että tuotetaan tekstejä, artikkeleita, somesisältöjä, ihan mitä vaan. Kirjoittaa tarpeeksi tarkan promptin, määrittelee siinä tavoitteen, kohderyhmän, julkaisualustan, YMS, niin tuotettu teksti on erinomaista laadulta. Tekstin tuottamiseen liittyen lähes kaikki tekstit, mitä mä tuotan ja julkaisen, niin mä tarkastutan ChatGPT:llä kieliopin ja asiavirheiden takia. ChatGPT on hyvä oikolukemaan ja vähän niin kuin sparraamaan omissa teksteissä, omissa suunnitelmissa. Ja suunnitelmiin liittyen ideointi, suunnitelmien eteenpäin vieminen on tosi tehokasta, tosi luovaa ChatGPT:n avulla. Vaikka tekoäly itsessään ei ole luova, niin luovat ihmiset voi käyttää sitä luoviin tarkoituksiin. Jos sä kiinnostuit aiheesta ja haluat kehittyä tekoälyn käyttäjänä, MindLabs Tutoring voi auttaa sua siinä. Me tarjotaan kursseja ihan perusasioista hyvinkin spesifeihin asioihin, mistä saa aina heti käytännön hyötyä irti. Tässä vaiheessa mä haluan kiittää tälle pikakurssille osallistumisesta ja kannustan kaikkia käydä kattoo mindlabstutoring.fi.